Oululaiva on koululaiva. Koulutusaspekti antaa mahdollisuuden järjestää aluksella kaikenlaista koulutusta liittyen merenkulkuun ja merimiestaitoihin. Oululaivalle on rakennettu ja päivitetty toiminnan mahdollistava oppimisympäristö. Aluksen ruumaan on rakennettu luokkatila 22 opiskelijalle ja se on varustettu uusimmalla AV-tekniikalla sekä tietenkin internetyhteydellä. Lisäksi alukselta löytyy STCVS-luokiteltu koulutussimulaattori, joka soveltuu täysin ECDIS- ja tutkakoulutukseen, mutta myös meriteiden sääntöjen, väyläajon sekä huonossa näkyvyydessä tapahtuvan navigoinnin harjoitteluun. Aluksen oma komentosilta nykyaikaiseen tutkineen, konehuone ja itse alus kokonaisuutena antavat todellisen pohjan merimiestaitojen opiskelussa. Nämä kaikki asiat yhdistyvät Oululaivassa vertaansa vailla olevalla tavalla. Kysy lisää alkavista kursseistamme myyntipalvelusta.